Kahdeksannen luokan oppikirjan kahdeksannen luvun toinen osa. Toisen maailmansodan sotatapahtumat. Sodan alkuvaiheet. Väliotsikko. Akselivaltojen riemumarssi. Toisen maailmansodan katsotaan alkaneen, kun Saksa hyökkäsi Puolaan 1.9.1939. Iso-Britannia ja Ranska julistivat pian Saksalle sodan, mikä tuli Hitlerille yllätyksenä. Puolan asevoimat kuitenkin kukistettiin hyvin nopeasti ja maa antautui lokakuun alussa. Puolan tappion viimeisteli Neuvostoliiton armeijan suorittama hyökkäys Itä-Puolaan. Saksalaisten uudenaikainen taistelutapa, niin sanottu salamasota, hämmästytti maailmaa. Ideana oli, että tykistö ja lentokoneet mursivat vastustajan puolustukseen aukon, josta panssarivaunut ja moottoroitu jalkaväki tekivät nopeita ja syviä hyökkäyksiä, tuhoten vastustajan huollon ja estäen sen joukkojen liikkumisen. Perässä tuleva perinteinen jalkaväki sitten huolehti saarroksiin jääneistä vastustajan joukoista. Saksalaiset olivat kehittäneet salamasodan, jotta välttyisivät ensimmäisen maailmansodan kaltaiselta asemasodalta. Lisäksi Saksan talous ei kestäisi pitkää sotaa, joten voitto täytyy saavuttaa nopeasti. Keväällä 1940 Saksan voittokulku jatkui. Ensin kukistuivat Tanska ja Norja sekä Belgia ja Hollanti, sitten päävihollinen Ranska. Iso-Britannia ja Ranska olivat kyllä julistaneet sodan, mutta niiden armeijat olivat jääneet Saksan vastaiselle rajalle rakennetulle Maginot-linjalle, jota pidettiin valloittamattomana. Taisteluita ei käyty ja puhuttiin jopa valesodasta. Tilanne kuitenkin muuttui, kun Saksa toukokuussa hyökkäsi Belgian läpi kiertäen Maginot-linjan. Salamasota yllätti myös länsivaltojen armeijat ja Ranska joutui antautumaan murskaavien tappioiden jälkeen jo kesäkuun lopulla. Saksa ei miehittänyt koko Ranskaa, vaan ainoastaan pohjoisosat. Valtaosa Ranskasta säilyi nimellisesti itsenäisenä, niin sanottuna Vichyin Ranskana. Tosiasiassa Vichyin Ranska oli Saksan nukkevaltio. Saksan voitto ei kuitenkaan ollut täydellinen. Brittien onnistui evakuoida valtaosa Mannermaalle siirtämistään sotilaista Dunkerquen alueelta. Vaikka he menettivätkin käytännössä kaiken raskaan kalustonsa, elävä voima onnistuttiin pelastamaan. Samoin pieni osa Ranskan armeijasta. Vaikka Hitler tässä vaiheessa odottikin Iso-Britannian rauhansopimusta, sota jatkui. Britit vaihtoivat pääministerikseen Winston Churchillin, joka selväsanaisesti ilmoitti, ettei tee rauhaa Saksan kanssa. Alkoi niin kutsuttu taistelu Britanniasta, eli Saksan ilmavoimat ryhtyivät tuhoamaan Englannin ilmavoimia, jotta armeija voitaisiin kuljettaa laivoilla kanaalin yli. Tämä ei kuitenkaan onnistunut, joten Brittein saaret jäivät valloittamatta. Väliotsikko. Saksa hyökkää itään. Tässä vaiheessa Hitlerin mielenkiinto suuntautui jo kohti itää. Huolimatta Neuvostoliiton kanssa tehdystä sopimuksesta, kommunismi oli edelleenkin natsismin päävastustaja. Alkuvuodesta 1941 Saksan kenraalit laativat suunnitelmat Neuvostoliiton kukistamiseksi. Kesäkuun 22. päivä 1941 alkoi operaatio Barbarossa, eli Saksan hyökkäys Neuvostoliittoon. Kyseessä oli siihen asti se historian suurin yksittäinen operaatio, johon osallistui Saksan armeijoiden lisäksi myös Suomen armeija sekä joukkoja Slovakiasta, Unkarista ja Romaniasta. Salamasota osoitti jälleen voimansa ja neuvostojoukot kärsivät valtavia tappioita. Miljoonia miehiä kaatui ja jäi vangiksi. Tuhansia panssarivaunuja ja lentokoneita tuhoutui. Jopa Stalin oli hetken aikaa neuvoton ja tarjoutui eroamaan Neuvostoliiton johdosta. Pian hän kuitenkin sai itseluottamuksensa takaisin ja julisti, että jokaisen neuvostoliittolaisen oli taisteltava omista kärsimyksistään piittaamatta. Lisäksi hän solmi liittolaissopimuksen Iso-Britannian ja Ranskan pakolaishallituksen kanssa. Alkumenestyksestä huolimatta Saksan asevoimat eivät kyenneet saavuttamaan lopullista voittoa puna-armeijasta. Sekä Moskova että Leningrad jäivät valtaamatta ja talven tullessa reserviin kootut tuoreet neuvostojoukot ja ankarat luonnonolot pakottivat saksalaiset vetäytymään. Saksan armeija oli kärsinyt ensimmäisen suuren takaiskunsa.
väliotsikko Japani liittyy sotaan. Joulukuun alussa 1941 maailmansota laajeni myös Euroopan ulkopuolelle. Japanin sota Kiinassa oli kiristänyt Japanin ja länsimaiden välejä. Lisäksi Japani ryhtyi valloittamaan Ranskan ja Iso-Britannian siirtomaita näiden ollessa tappiolla sodassa Saksaa vastaan. Lopulta Yhdysvallat asetti Japanin kauppasaartoon ja asetti sen purkamisen ehdoksi, että Japanin tuli lopettaa sotiminen ja vetäytyä. Tämä ei sopinut Japanille, vaan se aloitti sodan Yhdysvaltoja vastaan tekemällä yllätyshyökkäyksen Havaijilla sijaitsevaan Pearl Harborin laivastotukikohtaan ja hyökkäämällä Yhdysvalloille kuuluville Filippiineille. Japanin liittolaisena myös Saksa julisti sodan Yhdysvalloille, vaikkei siihen pakottavaa syytä ollutkaan. Myös Japani saavutti alkuvaiheessa suuria voittoja Tyynenmeren sotarintamalla. Se valloitti Filippiinit ja eteni Indokiinassa. Vuoden 1942 aikana näytti siltä, että jopa Australia oli vaarassa. Australiasta oli lähetetty joukkoja Iso-Britannian avuksi Euroopan sotanäyttämölle, joten tilanne oli uhkaava. Kuitenkin japanilaisetkin kärsivät takaiskuja. Pearl Harborin isku ei onnistunut täydellisesti, koska kohteena olleita lentotukialuksia ja sataman varastoja ei saatu tuhottua. Lisäksi Korallimeren ja Midwayn meritaisteluissa Japani kärsi tappion ja ennen kaikkea menetti korvaamattoman arvokkaita lentotukialuksiaan. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Saksalaiset sotilaat ja rajavartijat poistavat rajapuomin aamulla 1.9.1939 Saksan rajalta Danzigissa. Toinen maailmansota on alkanut hetkiä aikaisemmin kello 4.45, kun saksalainen taistelulaiva on avannut tuleen puolalaista sotilastukikohtaa vastaan. Kuvan lähde, Wikipedia. Kuva 2. Saksalaisten hyökkäys Puolaan oli salamasotaa tyypillisimmillään. Tykistö ja lentokoneet mursivat puolustukseen aukon, josta panssarivaunut ja jalkaväki hyökkäsivät. Yleensä kuitenkin tilannekatsauksista unohdettiin sodan todellisuus. Kuolleet eläimet ja lapset sekä tuhoutuneet kodit. Kuvien lähteet, Wikipedian artikkelit. Vasemmanpuoleisessa kartassa tilanne vuonna 1939, keskimmäisessä vuonna 1940 ja oikeanpuoleisessa vuonna 1941. Sodan alkuvaiheessa Saksan voitto näytti jopa todennäköiseltä. Kartta, Jussi Kämäräinen. Kuva 4. Vasemmanpuoleisessa kuvassa saksalaissotilaita Neuvostoliitossa talvella 1941. Huolimatta lumesta ja pakkasesta miehillä on edelleen kesävarusteet. Talven 1941-42 muistomitalia kutsuttiinkin jäätyneen lihan mitaliksi. Oikeanpuoleisessa kuvassa olevilla neuvostosotilailla on toppapuvut ja lumipuvut sekä pakkasen kestävää aseöljyä aseissaan. Kuvien lähteet, Wikipedia, Battle of Moscow. Kuva 5. Japani ja Kiina kävivät veristä sotaa jo ennen kuin Euroopassa sodittiin. Kiinassa käytiin sisällissotaa, jota Japani käytti hyväkseen laajentuakseen heikkoon Kiinaan. Japani soti vuonna 1939 myös Neuvostoliittoa vastaan, mutta kärsi musertavan tappion. Kartan lähde, Jussi Kämäräinen. Kuva 6. Kuvan on ottanut japanilainen lentäjä hyökätessään Pearl Harboriin. Korkea vesipatsas kuvan keskellä on torpedon räjähdys amerikkalaisen laivan kyljessä. Vaikka isku yllätti amerikkalaiset, se oli japanilaisille pettymys. Lentotukialukset eivät olleet satamassa, joten niitä ei saatu tuhottua, eikä sataman telakkaa ja öljyvarastoja vastaan uskallettu hyökätä toista kertaa. Amerikkalaiset saatiin mukaan sotaan, mutta heitä ei saatu lyötyä. Kuvan lähde, Wikipedia. Luvun 8 ensimmäinen osa päättyy.